No niin, morjesta. Nyt tässä tehdään korttitemppu. No niin, eka sekoitetaan pakkaa. Noin. Ja sitten aloitetaan niin, että 4 pinoa ja 4 korttia jokaisen. Ja loppupakkaa ei enää tarvita. Kasvataan pinot ja tehdään sama uudelleen. Temppu onnistui niin, että jossain näissä pinoissa on 4 ässää. Minä tunnustelen, missä ne ovat. Ne ei ole täällä. Ne ei ole täällä. Ne ei ole täällä. Tai onkohan ne täällä? Ja ne oli täällä.